Morjesta, tervetuloa videolle. Tänään kokeillaan rantakalastusta. Mä oon täällä Meyerin telakan huudeella. Täällä on muutama hyvä rantapaikka, mistä voidaan kokeilla. Mä otin kaikki vehkeet mukaan. Mulla on tossa on haukisettejä ja ahvensettejä ja kävin hakee Motonetista parit madot vielä voidaan koittaa onkea, jos ei heittovehkeisiin tuu. Ja siellä oli sopivasti tämmösiä spintubeja puoleen hintaan tarjouksessa, niin kokeillaan niitä myös tosta kaislikonreunasta, jos ne antais haukitärppejä. Ei mitään, tervetuloa reissuun ja lähdetään kokeilemaan. Siitä lähdetään ahvenvehkeelle. Haukea ei näkynyt, niin katsotaan olisiko pienempää. Sieltähän tuli ihan komea ahvenkersi. Kameran laittaa just valitettavasti pois päältä tätä varten, mutta jatketaan sitä tästä kohti ja katsotaan, jos saatais vielä vähän lisää. Ei tullut jikillä mitään ja mulla katkesi siimat jäi pohjaan, niin kokeillaan tuollaista heittopuhua, jos elävään syöttiin tarkoitusta. Joo, se oli, no ei tyhjä reikä. Kyllä me sieltä se yksi ahven saatiin ja mä sain vielä yhden hauenkin. Se ei tullut kameralle, mä menin vähän sivumpaan, niin kamera ei ollut siinä hollilla. Tommonen just kilonen. Vaihdetaan vähän paikkaa ja katsotaan löydettäisikö toiselta rannalta sitten enemmän kalaa. Piti mennä tuonne Utkopekan sillalle Naantaliin. Kaikki paikalliset kyllä tietää, se on legendaarinen rantakalastuspaikka, mutta siellä oli niin paljon väkeä, että en mä lähtenyt sinne. Ei sinne edes mahtunut vapakaan veteen. Mä tulin nyt sitten tämmöiselle vähän syrjäisemmälle paikalle. Täältä tuskin mitään kummosia kalasaaliita saadaan, mutta mä laitoin tuohon pohjaongeen. Jos siihen sattuisi vaikka joku ahven tai mahdollisesti vaikka lahna. Mä haluaisin koittaa lahnaa
kalapiivimateriaalina. Ja täältä on joskus siianongina yhteydessä keväällä saatu lahnaa, niin kokeillaan. Yrittänyt, että ei laiteta. Tässä nyt ei oikein ole mitään muuta kuin odotellaan vaan, että tuolla rupeaa tapahtumaan jotain siiman päässä. Katsotaan, jos me saataisiin jotain kalaa näillä onkivehkeillä. Siellä joku vähän räpsyttää jo. Katsotaan, voi tähän aikaan vuodesta olla vähän särkipitoista homma. Toivotaan, että se on lahna. Särkihän se sieltä. Siellä taas vavasta rättyä käydään katsomassa. Se oli ahve. Vähän on pienenlainen. Jos me saadaan tää koukku siististi, niin päästetään vielä pois. Sienä räpättää. Olisiko siellä joku oikein kokoinen kala, kun se noin kovasti kiskoo? Katsotaan. Nyt se lahna. Eiks niin? Tuntuu ainakin painavalta. Tässäkin kyllä särjen tyyli, jos on tää vaan iso särki. Höpö. Tähän kannatti. Me saatiin toinen tämmönen hyvän kokoinen ahvena täällä. Komiaa. Kato sitä. Ai että. Tätä mä en ihan oottanut, mutta kelpaa. Semmosta. Saa niitä ahveniakin pohjaongella näköjään. Ei sillä, että olisin sitä koskaan epäillyt, mutta harvemmin ne on saanut. Loistavaa. Särillä on vähän tämmönen paha tapa käydä nypläämässä koukkuja ja ne vie vaan madon sieltä, mutta eivät jää kiinni. Tämmöiseen vuoden aikaan niin kannattaa aika tiuhaa tsekata noita koukkuja, että sulla on vielä mato jäljellä.
Nyt saatiin lahna. Tästä ei valitettavasti hirveästi pihvejä tehdä. Toinen ahve. Meillähän alkaa olla tässä ja pannuahvenet kohta tältä reissulta, vaikka aluksi näyttikin vähän heikolta. Kovaa. Pieni räpsätys tässä vavassa. Katsotaas. Onko siellä ketään? Siellä joku. Missä? Mörkkää. Herran jestas. Hirveä ahve. Tästä rupee henkat olla jo aika lähellä. Jumalauta. Kattokaas tätä hei. Kattokaas tätä. Sillä on kokonainen pikkuahven suussa. Kohta nähdään, että onko se syönyt ton pikkuahvenen, jolla on ollut mun koukku suussa, vai onko tää syönyt alunperin tän mun madon. Näin. Mä en tiedä kumpi tässä on nyt syönyt kumman ensin, mutta ainakin koukku löytyy ton pikkuahvenen suusta ja iso ahven löytyi sen päästä. Melkoinen homma. Ei muuta kuin viehet takaisin veteen. Tän pikkusen mä heitän tuohon rantaveteen, sen saa joku lohti käydä siitä hakemassa. Tää voi kyllä olla, että ei, kyllä se koukku on kuule. Kyllä se on tän pienen ahvenen suussa. Hitto mikä homma. Hädintuskin kerkesin tästä vavan luota lähteen, niin joku räpsytys se taas käy. Katsotaan hetki mitä tapahtuu. Kyllä siellä vähän joku räpättää. Kokeillaan mitä sieltä löytyy. Madosta on nyplätty yksi pää pois. Taitaa olla särjen tekoisia. Taas on joku Antti ja Jaren tekemä kala. Olispa ahven. Näkyttää kivasti.
hirveetä möykkyahventa. Möykkyahventa pohjaa. Mitä hittoa, kattokaa näitä. Kattokaa näitä kaloja. Komia. Onneksi tuli kameralle. Jytkyttää, oistetaan ahven. Täällä valkoinen maavilahti. Ihan jees. Otetaan me tääkin. Nää on sen verran syvälle vetässy nää koukut, että ei viitti näitä niinkään vapauttaa kärsimään. Nyt on paino. Hitto, jos tää on ahven, niin mun kertoo. Vetelee ihan uuna. Tuntuu kyllä ahven. Tää on kyllä. Tähän reippaan kokonaan sauna. Polttaa vaan. Se taas onkin viimeisen kerran ylös. Vähän räpsätti. Katsotaan onko siellä kalaa. Ei nyt oikeastaan kiinnosta onko siellä vai eikö siellä. Meillä on ihan hyvät kalat tuossa kasassa, niin otetaan onkin ylös ja lähdetään kotiin päin. Siellä on vielä yksi ahven. Otetaan tääkin vielä ruuaksi. Tääkin on vetänyt koukun niin syvälle. No niin, sit pistetäänkin pillit pussiin. Kiitos kun olit messissä ja ei muuta kuin ensi kertaa. Tykkää videosta ja heitä kommenttia ja pistä kanavatilaukseen, jos tykkää tän tyyppisistä videoista. Näitä tulee varmasti lisää. Ensi kertaa, se on moro!